Moi, mä ajattelin jakaa sun kanssa tiedon jyväsen, jonka olen tässä ymmärtänyt pikkuhiljaa. Eli rutiinit. Mä oon itse mahdollisimman rutiinien vastainen ihminen ollut aina. Vastustanut kaikenmaisia täytymisiä ja kasvimaa ja kaiken tämän muun kanssa. Mä oon alkanut pikkuhiljaa oivaltaa ja myöskin käytännössä toteuttaa uusia hyviä rutiineja. Ja ne helpottaa mua itse asiassa tekemään asioita. Eli kun mä meen tonne mun tilalle, niin heti ensimmäiseksi mä teen jotain. Ja sitten sen jälkeen mä yleensä teen aina jotain. Ja kyllä ei se ole mikään sellainen rutiini, etteikö sitä voisi tarpeen vaatiessa muuttaa. Mutta kuitenkin se auttaa mua esimerkiksi muistamaan, että mitä kaikkea mun pitääkään tehdä. Yleensä mä teen niin, että mä ensin ruokin kanat ja annan täysrehua kaikille, joille sitä annetaan, kaikille eläimille. Sitten sen jälkeen mä tsekkaan niiden vedet ja sitten mä annan niille heinää tai jotain muuta semmoista. Ja sitten sen jälkeen on aika esimerkiksi siirtää niitä paikasta toiseen tai tehdä jotain muita kunnostustöitä tai tarpeellisia semmosia. Ja sitten sen jälkeen on sitten aika vielä tehdä jotain ylimääräistä uutta projektia. Mutta tervetuloa mukaan, mä selitän tehdessäni. Mä yleensä aloitan kanojen ruokkimisella. Eli mulla on täällä ruoantähteitä. Niitä ei ole aina ihan joka päivä, mutta nyt on niin paljon ruoantähteitä, että ei, menes pois. Että ei tarvii kyllä kahta puupallista. Ja nyt tässä samalla täytyy muistaa antaa noille kukkoille. Pikku ripaus. Kukot on täällä sisällä nyt toistaiseksi, kun täytyy vähän sit erotella noita kanoja omiksi porukoikseen. No hei, suli vei. Aha, siinä on teille ruoka. Vettä on. Eli nämä on nyt siinä. Niille voi tuoda jotain vähän heinää ja, tai ruohoa tuolta ulkoa. No moikka moi! Sitten mun rutiineihin kuuluu kanojen ruokkiminen. Niillä on nyt kyllä valtavasti kaikki. Jopa ranskalaisia perunoita. Tässä samalla voi katsoa niiden veden. Siellä oli vielä vettä, joten se ei ole kiireellinen. Sen jälkeen mä yleensä lähden katsomaan lehmiä tai vuohia, riippuen siitä, kenellä on mun arvion mukaan eniten kiire. Mä otan tän irti, kuuntelen, että siitä kuuluu ääni, ja sitten lehmiä katsomaan. Oletteko te syönyt jo kaiken? Siltä näyttää. Varmaan voidaan päästää ne tuohon seuraavalle. Vaiheessa mä oon yleensä antanut lehmille niiden väkirehut. Eli ne saa semmoista vasikan tai hiehonrehua. Mutta se on nyt loppu, joten täytyy yrittää vaan saada ne tällä puolella jotenkin muuten. Ja meillähän on tullut jo aika kiva rutiini vasikoiden kanssa. Tset, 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 tset. Noin. Sitten mä sidon vielä tän narun tästä näin. Filo! Mun rutiiniin kuuluu, että mä tuun tänne vielä uudestaan. Mä vien nyt tästä jotakin tavaraa mennessäni, mitä mä en täällä tarvi. Nämä aitaustarvikkeet voi viedä tuonne seuraavaan paikkaan. Antaa niitten nyt
tutustua omaan alueeseensa. Se on se pukkien verkko. Mä käyn keräämässä sen sitten, kun kaikki eläimet on ruokittu. Seuraavaksi on pukkien vuoro. Tässä kaikkein kiireellisimmissä rehut ja vedet ja heinät kierroksessa. Mulla menee ehkä 20 minuuttia. Eli tää on se vähimmäismäärä, mikä mulla täällä menee aikaa. Mutta sitten jos ei ole kiire, niin voi tehdä kaikenlaista ylimääräistä. Esimerkiksi nyt mä ajattelin pistää noi pukit tänne ulkopuolelle. Mä sidoin niitä eilenkin tonne puihin kiinni, niin ne sai itse etsiä oman ruokansa. Seuraavaksi mä vien lehmille vedet. Tän rutiinin lisäksi mä toteutan tämmöstä vie mennessäs tuo tullessas -systeemiä. Eli nyt kun mä toin nämä vasikat tähän, niin mun täytyy viedä tää vuohien verkko lopultakin pois. Niin ei tarvi kato monta kertaa edestakaisin mennä. Töitä on kauheasti. Ja nyt kun mä kerta oon täällä ja vasikat meni tälle puolelle, koska nekin alkaa jo oppia tän rutiinin, niin mä laitan sitten tämän vasikkoaitauksen kiinni niin, että ne on täällä uudella puolella. Tässä oli vanha ja tässä on uusi. Ja mä luulen, että toi menee niille pari päivää. Ja lopuksi, koska mä menen seuraavaksi tuonne kasvimaalle, niin mä menen pupujen luokse ja laitan niiden vedet ja ruuat. Sitten on niinku eläinhommat tehty, paitsi että pukit pitää laittaa takaisin lähtiessä ja pistää niille heinää. Ja sitten noitten vasikoitten toi sähkö pitää laittaa päälle. Eli niin nopeasti tehty kaikki eläinhommat ja vähän ylimääräistäkin. Nyt mulla on ekstra puuhaa tässä kasvimaalla, koska että noi taimettuu mun eilen kylvämät jutut, niin mun täytyy eilen ja toissapäivänä, niin mun täytyy kastella ne kunnolla. Tosin just tähän aikaan päivästä ei saisi kastella mitään, mutta ei ne voi kyllä huomiseen odottaa. Kiitos kun katsoit. Mä rupeen nyt sitten ei niin rutiininomaisiin hommiin, eli puutarhan kasteluun ja ehkä valmistelen vähän noita seuraavia aitajuttuja. Mulla alkaa 7 päivän työputki nytten, niin täytyy tehdä vähän helpommaksi itselle sitä sitten niitä seuraavia siirtoja. Mä luulen, että ehkä ylihuomiseen asti noi voi olla tuolla, missä ne nyt on, noi lehmät, vasikat. Ja sitten, jos lisää vaikka huomenna niille vähän heinää. Ja sitten täytyy ne jo siirtää toisaalle. Mutta kiitos kun olit mukana. Ja näkemisiin. Muista käydä tilaamassa tää kanava, jos et ole käynyt. Moi moi!